Terve. Tämä on mun ensimmäinen live-video YouTubessa ja tämä on varmaan vähän tämmöistä kokeilua, että kuinka tämä onnistuu. En tiedä, kuuletteko mun ääntä, mutta toivottavasti kuulette. Ja tämän videon tarkoituksena on kertoa teille vähän tuosta lauluntekomatkasta ja ensi perjantaina ilmestyvästä pitkäsoittolevystä nimeltä Matka. Jotkut teistä on varmaan kuulleetkin osan sen biiseistä. Ja sieltä on nimittäin ilmestynyt jo kaksi sinkkua, Kotona on kulta ja Elämä. Ja tässä nyt kerron sitten vähän, miten ne biisit syntyi ja kerron myös hieman tulevista jutuista. Tuo matkahan alkoi vuosi sitten tuolta Torunista. Olin siellä hyppäämässä seivästä MM-kisoissa ja sitten sain yhtäkkiä sellaisen extempore-idean, että jäänkin sinne tekemään lauluja. Olin kuullut muusikkoystäviltäni, että lauluja syntyy hyvin sille, että menee ihan tuntemattomiin paikkoihin ja tekee matkoja, niin kuin esimerkiksi Kuustosen Mikko joskus teki. Ja oli sinne mennyt mun kaverin autolla, niin en sitten lähtenytkään enää takaisin, vaan jäin sitten Eurooppaan tekemään lauluja. Ja menin siitä Torunista Varsovaan, Varsovasta menin sitten tuonne Krakovaan ja olin pääsiäisen Krakovassa ja Krakovasta matkustin Viiniin, Viinistä Berniin ja Bernistä matkustin sitten vielä Milanoon, missä syntyi ne kaikki parhaimmat laulut lopulta. Ja se matka kesti reilu 3 viikkoa ja sen jälkeen kun katsoin mun iPadia, niin huomasin, että olin kirjoittanut sinne kaikkiaan 26 eri laulua. Eli kyllä se ehkä jonkin verran vaikutti siihen laulun tekemiseen, mutta ehkä siihen eniten vaikutti juuri se, että oli aikaa tehdä biisejä. Oli mahdollisuus tehdä niitä, eikä tarvinnut tehdä mitään muuta. Jotenkin huvittavaa oli se tyypillisin tapa, miten se biisi syntyi, niin oli se, että heräsi joskus 3 aikaa yöllä ja sitten mielessä oli joku slogan, jonka kirjoitti sitten iPadiin ja sitten kun sen tekstin oli kirjoittanut ylös, niin sitten lauloin sen kännykkään, koska mulla ei ollut mitään soittimia mukana. Niin mä tein ne biisit silleen tämän tyyppisesti, ilman mitään sointuja. Ja niistä tuli aika sillä tavalla tarttuvia melodioita. Ja niistä nyt sitten on julkaistu muun muassa Kotona on kulta, jonka mä tein siellä Milanossa. Se oli sellainen biisi, joka syntyi oikeastaan siellä niin kuin kävelymatkalla. Vanhassa kaupungissa oli siellä, Milanon vanhassa kaupungista. Laitan tuosta vähän kuulumaan sitä biisiä. Sehän menee tälleen. Tämä oli vähän niin semmoinen biisi, joka tein siinä vaiheessa, kun oli väsynyt kantamaan mukana matkalaukkua ja kaikkia tavaroita. Sillä matkalla oli kaikkein rasittavinta se siirtyminen paikasta toiseen. Tosi ihanaa oli mennä kaupungista aina uuteen kaupunkiin. Käytin busseja, junia, ainoastaan yhden kerran käytin lentokonetta. Ja sitten sen tähden se siirtyminen aina paikasta toiseen, niin se vaati aika paljon aikaa. Piti lähteä ainakin 2-3 tuntia aikaisemmin, koska sitten siinä matkalla saattoi tapahtua aika paljon kaikkea sellaista odottamatonta. Jo kerran Viinissä en saanut jostain syystä matkalippua ja Milanossa en saanut taksia. Ja sitten täytyy olla riittävästi aikaa, jotta ehti sitten aina asemalle riittävän ajoissa, jos joku suunnitelma ei toteutunutkaan toivotulla tavalla.
Että se oli aika monipuolinen reissu, mutta jokaiseen paikkaan aina ehdin ajoissa kuitenkin. En kertaakaan missannut yhtäkään asemaa, enkä junaa, enkä bussimatkaa. Eli toi oli vähän niin kuin semmoinen koti-ikävä laulu oikeastaan, että olin siinä jo melkein kuukauden ollut matkassa ja siellä Milanon vanhassa kaupungissa sitten kirjoitin ton laulun. Ja siinä on ehkä vähän huumoria ja ironiaa myös sen matkan aikana tapahtumista, kommelluksista ja myös vähän koti-ikävää. Itse tykkään tuossa laulussa tuosta kertosäkeistön passokuviosta. Se on Jari Levy, se on tehnyt siihen sovituksen. Toi syntyi siis Milanossa ja voit vaan kuvitella, että jos teet 26 laulua ja niistä 10 päätyy levylle, niin se on oikeastaan se, miten kannattaa niinku lauluja tehdä, että niitä kannattaa tehdä mahdollisimman paljon. Ja sitten kun niitä on tosi paljon, niin toivottavasti sitten ne parhaimmat pääsee levylle mukaan. Tämän niinku levyn prosessi oli aika erikoinen siinäkin mielessä, että kun mä tulin sieltä sitten kotiin, niin seuraava vaihe oli se, että mä kirjoitin niistä lauluista nuotit ja lähetin ne Jari Levylle, joka sitten teki niistä sovitukset. Tavallisestihan se prosessi menee hieman eri tavalla, mutta näin tehtiin nyt tällä kertaa, koska Jari tykkää aika hyvin lukea nuotteja. Ja vaikka hän ei kuulu niistä biiseistä mitään mun demoja, niin hän sitten tykkäs tehdä ne sovitukset ihan nuottikuvan pohjalta. Ja itse asiassa, kun mä sanoin, että mä tein 3 viikossa ne 26 biisiä, niin täytyy lisätä, että ei ne olleet sillä tavalla kaikki valmiita. Että muistan, että silloin kun oli Torunissa ja Varsovassa, niin silloin mä tein hyvin paljon tämmöisiä ihmisoikeusbiisejä. Jostain syystä sota oli siinä. Ei silloin ollut vielä tätä Gazan sotaa, mutta silloin oli tämä Putinin sota. Sen tähden minä hyvin paljon tekstit liikkuu niin kuin tämmöisten niin kuin ihmisoikeuksien parissa. Eli ne oli vähän niin kuin semmoisia kapinallisia lauluja Putinin sotaa vastaan. Olin juuri siellä Puolassa aika lähellä, siis Venäjän rajaa myös. Ja sitten se Puolan sotainen historia myös vaikutti siihen, että ne laulut oli vähän semmoisia kapinalauluja. Ja siellä Emma pyytää, että please sing a song for me. No vois tietysti laulaa jonkun laulun. Joo. Okei. Varsovassa tuli sitten ensimmäinen biisi, joka tuli siihen levylle, ja sen nimi on Rauha, ja se on siinä levyllä sitten vasta 9. biisinä. Krakovassa tein sitten semmoisen laulun kuin Elämä, ja se on se toinen single, joka sitten tuli tähän, ja se on tämän matkalevyn ensimmäinen biisi, joka on siis julkaistu. Anna elämän sua kuljettaa, läpi karikkojen johdattaa. Sillä elämä ei hallita voi, se itseään toteuttaa. Ootko joskus syytymätön omaan elämääsi? Valita ja toivot jotain vielä parempaa. Vaikka sulla olis kaikki, silti tarvitsen. Tämän biisin ideana oli se, että usein mä oon itse ainakin huomannut sen, että silloin kun elämän hyväksyn sellaisena kuin se on, niin se on ihan hyvää. Vaikka meillä jokaisella on niin kuin ne omat karikot ja ollaan
monesti hyvinkin tyytymättömiä siihen, miten elämä sujuu tai kulkee. Mutta silloin kun se hyväksyy, niin monesti silloin asiat kääntyy sillä tavalla ylös alasin, että on helpompi elää. Se on ihan onnellista elää. Elämä hyväksyy sellaisena kuin se on. Tämä oli se toinen sinkku. Ja sitten nyt ensi perjantaina sitten tulee, näistä molemmista sinkuista on tehty myös musiikkivideot, jotka on täällä YouTuben musiikkikanavalla. Mä oon tehnyt ne niistä videoklipeistä, joita minä otin sen matkan aikana. Ja osa valokuvista ja klipeistä on otettu myös täällä Suomessa. Ja nyt sitten kolmantena tämmöisenä musiikkivideona tulee siltä levyltä kolmas biisi nimeltä Tulta. Ja se Tulta-biisi, niin sen taas niinkö semmoinen, se syntyi kans Milanossa. Ja sen lähtökohta tai idea liittyy aika lailla niinkö semmoiseen aika ikävään asiaan, joka nytkin täällä Vantaalla on vähän ollut esillä. Tänään on ollut tämmöinen kouluampumistapaus, jossa sitten yksi nuori on jo saanut surmansa. Se vähän täytyy ihan niin kuin ottaa osaa kaikille niille, jotka on tämän tragedian niin kuin omaisia, koska se on tosi surullista, että asun itse Vantaalla ja tosi ikävää, että täällä on tämmöistä kouluväkivaltaa. Ja tämä kolmas sinkku, joka nyt sitten ensi perjantaina jo tulee julkisuuteen, tai kun se koko matkalevy ilmestyy, niin se on nimeltään Tulta. Ja alun perin mä tein sen, tämä on tehty myös siellä Milanossa. Ja mä tein sen alun perin, sen tekstin, semmoisesta kiusaamisesta, miten työpaikalla voi olla kiusaamista, koulussa voi olla kiusaamista. Ja on sellaista kilpailua, jossa käytetään ihmisiä hyväksi, niin kuin nämä maailman rikkaat käyttää. Tämän laulun teksti on kirjoitettu tosi monta kertaa. Siinä oli alun perin aivan toisenlainen teksti, mutta sitten muutin sitä aika monta kertaa. Sieluuni tulta, pyydän sinua. Anna sieluuni tulta, rakasta. Emma kysyi, että this is your studio. Yes, this is my small studio. Small room. Where is my studio? But I don't make my records here. Just you, the demo. Eli tämän tavallaan niin kuin yksi laulun sanoma on juuri siinä, että vaikka tämä maailma joskus kovasti murjoo ihmisiä ja nytkin tänään niin on murjonut täällä tämmöistä pienten yhteisön koulua, jossa ollaan tosi järkyttyneitä, niin jotenkin haluan tällä laululla tuoda sitä rakkauden näkökulmaa esille, että se kai on kuitenkin elämässä kaikkein tärkeintä. Vaikka on sitä kiusaamista, niin voisi silti rakastaa siitä huolimatta. Usein ne ihmiset, jotka on kiusattuja, niin sitten ne onkin, saattaa olla jälkeenpäin elämässä tosi pärjääviä. Ne on joutunut menemään yhteensä ja etsimään ne voimavarat, jolloin ne selviää elämässä. Mä aika tietysti on suurempaa voimavaraa kuin sitä, että tuntee olevansa rakastettu. Tuntee sen, että mua kuunnellaan, sitä välitetään.
ainakin mulla se on sellainen asia, että se tulee jotenkin mun ulkopuolelta. Aina sitä voimaa ei ole minulla itsellä. Thank you, Emma. Emma, tyytykö olla Emma? And thank you, Emma, for promotion. You have made great promotion with Mamma. Okay, nämä on nämä kolme ensimmäistä laulua. This was the first song from my album Elämä kotona on kulta ja tunta. Ja seuraava neljäs laulu siinä albumilla, niin se käsittelee kans sellaista Suomen kansansairautta nimeltä masennus ja miten masennuksesta voi selvitä. Emmallekin voisi sen kääntää. The fourth song in this album, tell how you can survive from depression. I haven't write a lyric, but one guy who worked with depressed people has written it. Okay, but we can listen it next Friday when the Matka album will be released. So this was my first YouTube live. I told you how I made those songs during the trip, especially three first songs. And I noticed that there are some listeners, some guys who are still on the channel. Thanks for you. And I hope you all the best. Kiitos tästä, että olitte mukana tässä mun ensimmäisessä YouTube-livessä, ja tämä varmaan voi katsoa joskus myöhemminkin. Mutta että laitan tuosta vielä vähän kuulumaan tuota neljättä biisiä. This is the fourth song of the album. This is quite beautiful. Vain varjoja lisänä näin. Ja kun ymmärsin itsen luoneen, en mä tuntenut itseään. Hetket etsivät vain tarkoitustaan, missään valoa nähnyt mä en. Päivät sulautuivat yöhön mustaan, et mä vihdoinkin huomaan sen. Yö on jo jäänyttään, mieltäni liikuttaan. Huomataan jälleen taas, aurinko hymyilee. Yö on jo jäänyttään. Kerron tästä yhden hauskan tarinan. Tämän tekstin on kirjoittanut Timo Jokinen, ja silloin kun me oltiin Akun studiolla tätä tekemässä, tämän Matka-levyn tiimi on ihan sama kuin omistettu levyn tiimi. Tämä on tehty Akun tehtaan Phantom Studiossa. Samu Oittinen on sen miksannut ja masteroinut. Ja sitten tässä soittaa kitaroita Sami Aspi, ja Jari Levy on tehnyt sovitukset, ja Johanna Särkkälä on taustalaulajana mukana, samoin kuin Sami ja Jari. Ja Jani Auinen soitti rumpuja, Mikko löytti passoa, ja mä oon tehnyt nämä kaikki sävellykset ja suurimman osan sanoitukset, mutta tämän laulun sanoitukset on tehnyt Timo Jokinen.
Ja silloin kun me oltiin tätä laulua tekemässä siellä Akun tehtaalla, mulla oli nuotit kädessä ja me oltiin siinä studiohuoneessa, niin yhtäkkiä mun selän taakse tuli semmoinen parakas mies ja sitten hän näytti siitä nuotista, että toi on mun nimi. Siinä luki Timo Jokinen, olin siihen laittanut hänen nimensä, koska hän on sanottanut, että Yö on jo jäänyt. Ja mä en ollut koskaan tavannut Timoa, mutta hän yhteen aikaan laittoi mulle tekstejä, joita mä sitten sävelsin. Ja se oli aikamoinen sattuma, että hän tulee sinne, yhtäkkiä ilmestyy sinne studiolle, kun me ollaan tekemässä sitä biisiä siellä. Ja no sitten hän jäi kuuntelemaan ja aika lailla liikuttuneena kuunteli sitä, mitä mut ei saatu aikaan. Hänhän on semmoinen, silloin kun hän lähetti mulle tämän tekstin, niin hän kertoi, että hän työskentelee mielisairaanhoitajana ja on nähnyt paljon masentuneita ihmisiä ja on tehnyt tämän tekstin siitä, että miten voi niistä masennusta selvitä. Ja siitähän tämä laulu kertoo, että tekstin tekijä on jo selättänyt sen kaikkein mustimman vaiheen siinä masennuksessa. Yes, my language is really difficult to understand. Yeah, Emma, you're right. Learn to speak Finnish. It's wonderful. Wonderful language. Okei, okay. Siihen loppuu tämän. Sitten ehkä täältä voin vielä yhden semmoisen pienen pätkän soittaa tästä seitsemännestä. Mä itse tykkään tästä seitsemännestä biisistä. Tää on tämmönen gospel-biisi. Vähän matkaa. On kaikki täällä lainaa. Tää on sillä tavalla. Tän mä tein myös Milanossa. Ja tää on sillä tavalla kiva biisi, että se kertoo hyvin siitä, että ei rikkausten kovinkaan onnellisesti. Sitten kun sä luovut kaikesta rikkaudesta, niin voi olla. Me tullaan tänne alasti ja lähdetään tätä alasti. Ei me viedä mitään mukaan, niin kuin tämä kertoo. Tämänkin tekstin niin kuin muokkaamisessa oli aika jänniä vaiheita. Mä vielä silloin, kun oltiin studiossa, niin mä kysyin mun kavereilta, muusikon kavereilta, että voinko mä laulaa tässä, että Tuonela, vai pitäisikö laulaa Manala, vai jotain muuta. Kaikki oli sitä mieltä, että Tuonela on kaunista, että käytä sanaa Tuonela. Vaikka sitten niin kuin kristinuskon mukaan, niin ihminen ei mene Tuonelaan, kun se kuolee. Mutta näissä laulutekstien tekemisessä ei varmaankaan ole kauhean tärkeää, että menee jonkun opin mukaan. Tai se on se, mitä se sana kuulostaa. Tai mä itse tykkään tästä tämän laulun viimeisestä kertosta tekstissä, koska täällä on tämmöistä kospelmaista revittelyä taustalaulujen kanssa. Tähän jätettiin sillä tavalla tämmöinen niin kuin Johanna laulaa siellä. Kaikki täällä lailla. Sieltä tulee, noin urut tulee aika voimakkaasti.
olen rikas ilman mammonaa. Olen rikas ilman mammonaa. Tuosta mä itse tykkään. Mutta se on vasta seitsemäntenä tässä matkalevyllä, että se on vasta siellä loppupuolella. Ja itse matkalevy, niin se päättyy hyvin rauhalliseen enkelilauluun. Siellä on pari tosi rauhallista laulua. Emma, you ask me, increase the volume, your background music. Yeah. You're right. I sing too loud. Joo. Kun tämän tekniikan saa kuntoon näiden YouTube-lähetysten osalta, niin mulla on tarkoitus, että mä voisin ottaa tämän oman musiikkistudion. Mä en vaan vielä ole hiffannut, että miten sitä voi hyödyntää. Sitten kun mä hiffaan sen, niin nämä lähetykset voi olla vähän tasokkaampia. Emma. In future, I'm going to use this my music studio, so maybe that time the quality of the sending is much better. But I don't know how to use it yet, and somehow I can't use my microphone just now. There is some kind of problem which I have to fix. After that, it would be better. Okay, but now there is almost half an hour. I have used maybe too much time because I thought that maybe it takes only 15 minutes, but there are many things, that kind of trip there are. There happened many kind of things, and usually every song, there is some reason why I write a song, and always there are many things to tell about it. Okay, mutta hei, kiitos tästä. Thank you for this conversation and this sending. I hope you have listened. And I try to do this more in future. Yritän tehdä näitä vähän enemmän tulevaisuudessa, koska nyt mulla on noita kuulijoita tällä kanavalla kuitenkin tilaajia sen verran, että näitä saa tehdä. Aikaisemminhan en saanut näitä tehdä. Niin yritän sitten tehdä näitä jatkossa enemmän. Okay, but now, have a nice day and goodbye.